poliisit on mun perässä, mutta kyllä mä ehdin yhden biisin tässä soittaa vielä. Ennen kuin putkareissu alkaa. Joo, eihän tästä tuu mitään. Mä menen kahtoon, että onko postilaatikkoon tullut mitään faniposteja. No niin, tää se oli niinku vähän postia, tulla vähän fanipostia kuules tullut niin. Onpa niin, älä vähän kuvaamaan niitä fanipostin hommia. Juu, siinä oli semmonen munamies. Semmonen munamies. Niin. Laita vaikka johonkin tohon, ei tässä niin hienoja hommia tällä. Siinä on tollo luu. Niin siitä ei kuule oo tietenkin edessä. Ja tätä. Sinä kuule. Mä luen vähän täältä, että meillä juttuja. Pylhänän karhukkana tulee. Juu. Juu. Aloin niinkö vähän lukemaan näitä. Pikseli Aimo. Joo, sulla on hyvät videot. Joo. No pistin maistia. Joo, semmosia. Katso, mitä täällä on. Aimolta hieno kalastuskortti. Kalamiehiä. Ei sille mitään saa. Tämmösiä Aimo lähetti tämmösiä. Se on niinku, joku ihmettelee, että kuka se Aimo on, niin se on semmonen pikseliäimo. Kannattaa mennä vähän kahta. Oho, tämmösiä silejä mä kuule ostin, että mä oon ihan Aimo ostamia. Joo, eikö Aimo osti nämä. Eikä sinne mitään. En mä vielä maista, mutta joo. Kiitti Aimo siitä. Tosi mahtava homma. Jee.